No niin, rakkaat konkelot. Minäpä tajan kertoa nytten tarinan. Kun minusta vähän tuntuu, että te tykkäätte tarinoista. Että aina jos pelkkiä tekemistä. Niin tämmönen tarina että miten me tällä hetkellä on tässä tilanteessa. Niin kuin tämän sisällön tuoton kanssa ja YouTuben kanssa ja niin edespäin. Eli lähdetään niin kuin lähinnä kertomaan tätä tarinaa siitä niin kuin viime vuonna. Oikeastaan tullo vuosi tulloo täytteen, kun tätä uudestaan aloitin. Et pitkä historia on videopelaamisesta aikaisemmin, mutta sen minä lopetin. Niin tähän aikaan vuosi sitten, tälleen helmimaaliskuussa, niin läheiset ja työkaveritkin voipi sen melkein todistaa, että minä olin maailman vittumaisin mies. Minä olin älyttömän kyyninen. Minä käytännössä vihasin kaikkea. Minä vihasin ihmisiä. Minä vihasin ympärillä tapahtuvia asioita. Ja minä en nähnyt maailmassa yhtään mitään hyvää. Ja sen pitkään seuranneet, tämänkin vuoden YouTubea seuranneet tietää, mistä se johtuu. Että se oli tosissaan 10 vuotta kestänyt tämä talouskurimus tuon talon ja homeremonttien ja näiden oman ADHD:n aiheuttamien spontaanien ostoksien ja rahan käytön takia, niin kaikki oli ihan täyttä paskaa. Se tuli kaikille selväksi niin kuin päivittäin keskusteluissa, ja aamulla kun heräsi, niin tuntui, että voi että kun taas on tämä päivä. Tämä on ihan täyttä paskaa, että mitä tämmöistä jaksaa. Ei jaksanut, ei mitkään ei kiinnostanut, mikään ei huvittanut. Ja kaikki tuntui vaan niin kuin tosi raskalta, ihan hiton raskalta vettä niin kuin päivästä toiseen. Ja siinä kävi sitten semmoinen homma, että tuolle jouluseutu ja vuodenvaihteen aikona 2022, niin lankomies tälleen vaan tokasi, että hänellä olisi hän ei jopa millään tekemään, yrittäjä on, niin ei jopa millään tekemään polttopuita. Hänellä on tämmöinen rankakasa ollut toista vuotta jo pellon laajassa oottelemassa tekijöä, ja joku aina pikkusen kokeillut sitä vähän tehdä, vaan jo huvittanut. Ja minullahan oli Husky 435 mökkisaha oli, minkä olin saanut 40-vuotislahjaksi. Koska mulla oli tekosyy, että en minä rupea polttopuita tekemään, kun ei mulla sahoa. Niin. Me tosissaan keräsivät nämä vaimon sukulaiset rahat yhteen ja ostivat mulle moottorisaha ja sanoivat, että nyt loppu tekosyyt. Kyllä, ja se saha oli sitten 2-3 vuotta lähes käyttämättä. Jonkun saunapuun sahasin poikki jostakin ja tämmöstä, että enhän minä sitä sahaa käyttänyt ollenkaan. Niin tosissaan lankomies sanoi, että nyt on siinä olisi hyvä projekti. Niin minä tälleen viime vuonna maaliskuun loppupuolta olikohan mulla se ensimmäinen video 27.3. missä kuvasin sitä, että pelaruksella appiukon pelaruskäyvä rynksytti siinä, ja siinä oli perässä hydraulihalkomaa kone, ja sitten moottorisahalla vaan suoraan rankapinnon tein tälleen pölökkyjä, ja sitten tämmöisellä kevättalavella pilikoin niitä. Ja siinä tein toistakymmentä heittomottia niitä, siinä oli 3 mehtäkärrellistä. Ei voi muuta sanoa kuin, että ei ole sen parempaa terapiaa päälle, kun saat yksinään olla radiokuulosuojelmat päällä. Ja sieltä nyt ei kuulunut mitään muuta kuin Nova tai joku Yle Puhe. Mutta kumminkin, niin sinä sait tehdä sen 4, 5, 6 tuntia päivässä viikonloppuna omaan tahtiin sitä polttopuuta. Minä olin
fyysisesti tosi huonossa kunnossa. Tämä reuma oli mut ihan rampauttanut täysin. Minulla ei ranteet ja sormet ja nilikat ja mikään ei toiminut. Minä sain oman voimieni mukaan tehdä sitä ja vetretetty ihteeni. Ja samaan aikaan tämä pääkoppa alkoi puhistumaan siinä. Eli niin kuin on tuolla voi lukea kaikesta, että kaikki YouTube-sisällön tuottajat, ainakin aikuistubettajat, ainakin Ylä-Savossa ja Savossa, niin niitä haukuttaa, että ne on kaikki mielenterveyskuntoutujia. Siinä voi olla vinhaperä. Kyllä tässä niin kuin nykypäivänä ja nykytaloustilanteessa ja nykymaailman menossa, niin eiköhän täällä jokaisella ole omaa jumipiässä, mikä pitäisi saada purkkoa. Kyllähän siinä kun noita minunkin kommentteja lukee, niin siellä on 2 kommenttia 1000, niin on semmoinen, että on helvetin paha olla ja se pitää tulla sitten minulle purkamaan tai jollekin muulle tubettajalle tulla sillä kahtomatta tai tietämättä yhtään taustoista, niin ensimmäinen video ja ensimmäisen minuutin jälkeen niin tullaan sanomaan, että on aikuinen mies kerjulla tiellä ja hirmusta huomioon hakuisuutta ja kaikkea. No totta helvetissä. Sitähän varten minä täällä teille teen videoita. Minä teen videoita tänne YouTubeen teidän katsottaviksi. Ei tää ole minun mikään päiväkirja. Päiväkirjat on hölmö ja ei niitä kukkaan kato, jos se päiväkirja. Että rakas päiväkirja, nyt on helmikuun 27. päivä ja vietän talvilomaa ja kohta lomautan. Ei se semmonen oo hyvä, että totta kai pitää kertoa siinä, että mikä on päivä meininki ja mitä ottaa työsillä mieltä. Kyllä. Eli sen tosissaan tein 3 mehtäkärriä sekalaista puuta pois mätänemästä siitä pellonlaijasta sinne. Ja sittenpä me niinku vähän sai semmoista vähän kutina, että hittolainen, tuli kyllä hito hausko tuo sahalla liikkuminen. Enhän minä sitä sahaa osannut käyttää sijäätteen enkä mitään. Minä ostin vaan Tokmanilta valmista bensoa ja valmista ketjuöljyä ja sitten aina uuden ketjun, kun entisen olin sillä teroituslaikalla terottanut loppuun, kun eihän minä käsi osso viilata. No sitten tuli kesä, ja otahan nyt kesäkuussa oli seuraava homma, niin lankomies sanoi, että nyt olisi kuule siellä metässä, niin olisi 20 tuulenkaatoa, ollut monta vuotta, ja ne on pystyyn kuivanneet, tai siis pitkälleen kuivanneita, niin niitä mie jahusin kanssa monta päivää. Siellä oli lämmintä, kuule vettä meni paljon, ja siellä oli vähän märkeä pohjoinen, itikoitakin oli, mutta kun oikein kovasti sahas, niin kaikki taas unohtui. Ei ollut kuule huolehäiveä, ei murhetta. Ei kun vaan vetelin, mittakeppi oli mukana, mie jonkun risun katkasi, että suurin piirtein 3 metristä, että sapi sitten. Ja ei muuta kuin vaan tuulenkaato, kanto poikki ja siitä hirmu riemun sain yhdessäkin videossa, kun älytön lompsas kävi, kun se kuatu se kanto paikolle. Tulihan siitäkin sanomista, ettei tuolleen saa tehdä, että se on vaarallinen, moni ihminen on kuollut. Teki mitä teki, aina teki vieri. Ja ne vietittiin ja appiukko sitten kävi, hänellä on mehtäkärri, niin mehtäkärrillä kävi hakemassa ne sinne pihan, ne kuuset. Ja ne sitten vielä kuule nekin pätkin ja pilikkoin ja siirrettiin sitten suoraan liiteriin. Niin oli hyvä olo. Roppa on taas niin kuin paremmassa kunnossa kuin 10 vuoteen. Jaksaa tehdä, jaksaa nosto näitä helekkarin kalikoita ja runkoja, jaksaa kantoa metästä, mikä ei ollut puhettakaan. Kyllä. Ja samalla tosissaan vielä siinä keväänä, niin itellen kuavoin puuta ja sitten sillä pilikekoneella pilikkoin, mutta en saanut itelle tehty, kun se 10 kuutin joo, se loppu kesken. Mutta en tätäkään en olisi tehnyt, jos en olisi kameraa ottanut ja kuvannut sitä omaa tekemistä. Ja huomannut, että tämä kiinnostaa muitakin. Ja siellä on vastaanottimen toisessa piässä saattaa olla ihmisiä, jotka ei omaan fyysisen
kunnon ja iän tai jonkun muun takia pääse tekemään tätä mehtähommoa ja sahailemaan, niin pääse jo kahtomaan ainakin, kun yksi etokonkelo tekee tuhertaa näitä hommia, niin pääse jo miettimään, että hittolainen, kyllä se tuokin jätkä vaan tekee. Ja minusta se on niinku, minulle se tullut siitä voimaa, että minulle tullut hyviä kommentteja siitä, että minä tätä hommaa teen ja kuvaan ja jaan teidän kanssa. Ja minä olen yrittänyt olla välittämättä niistä negatiivista kommenteista, mutta joskus se tullut vaan se mitta täyteen, että eikö oikeasti, eikö niinku ihmisillä parempaa tekemistä. Mutta sitten sen takia minä tämän videon nyt tein, koska, niin kuin vuosi takaperin minä sanoin, että minä vihasin kaikkea, minä vihasin ihmisiä. Minä aukasin Ilta-Sanoma ja siellä kuulee joku artikkeli koko ajan kehuu näitä OnlyFansia ja näitä tyttöjä, kun nämä tienoivat vain hirmuisia summia, niin minä niin kuin vihasin niitä suunnattomasti, että itsellä on niin heikko taloustilanne ja rahoa ei ole mistään, niin täällä vaan naiset levittelee isoa kainaloa ja viskoo sen nahkalompsa auki, niin heillä on jumaliste 6 numeroisia tuloja kuukaudessa. Ja minä siinä vaiheessa niin kuin ajattelin, että ei, niin kuin, tässä ei ole mitään oikeudenmukaisuutta tässä muolimassa. No, nyt ollaan tässä tilanteessa. Minulla on nyt reilusti yli 6000 erittäin tärkeää ja hyvää seuraajaa. Ja ihmiset on omaa hyvää hyvyyttä halunnut tukkea myös tätä toimintoa niin jäsenyyksillä ja lahjoituksilla ja kaikilla tämmöisillä positiivisilla kommenteilla, joka taas sitten entisen minunlaisia ihmisiä ärsyttää. Että heitä ärsyttää se, että täällä kerjulla ollaan heidän mielestä. Minä olen töissä. Minä olen töissä teille. Minä teen tätä kun se ei voi sanoa, että työnä. Mietin harrastuksena tämän, joka tällä kertaa tuopi takaisinpäin sitä rahoa. Ei vaan kuluta niinku jääkiekot ja jalkapallot ja keihää heitot ja painonnostot ja mitä ikinä onkaan. Laskuvarjohyppy. Ne viepi vaan rahoa tai auton laitto. En osso laitto auto, niin ei mene sinnekään. Niin siinä suhteessa niin minä olen yrittänyt ymmärtää, että oikeasti niitä katsojia vaan vituttaa, kun minä tästä kameraeissa illistellessä ja pelleillessä ja puutotehessä, niin suan tästä joitakin rahoja sitten itselleni. Mutta se on ansiotuloa. Minä maksan sitä veroja ja voin sanoa, että ei jää kytemään tilille ne rahat. Että nytkin oli niin. Sen, että minä sain sen kameran tilattuun, että ei tule niitä pätkäyksiä, mitä tuli edellisessä, niin niillä nytkin maksettiin, että meillä talossa kesti sähköt päälle ja eipä jäänyt mitään. Että tarkoitus oli, että olisin helposti voinut sen oman työkeikkanikin heittää, katon niillä tupemasseilla, että tankki täytteeni. Paskan marjat, ei jäänyt mitään, ei jäänyt penniikäs siitä, kun laskut tuolle PKS-riistofirmalle maksettiin, siirtomaksut, niin ei siinä jäänyt. Mutta ei auta, tässä vaan pitää tehdä nyt hommia ja tosiaan niin polttopuuta ja mitäkäs muuta. Mulla oli hirveästi oli piassa ajatuksia, mitä minä tähän luettelen, mutta ei, kun en käsikirjoita, niin en laittanut mihinkään paperille. Eli tärkeimmät pointit oli: minä olin erittäin vittumainen ihminen, vihasin kaikkia ja kaikkea vielä vuosi sitten. Kävin sahomaan puita ja tein sitä kunnon hikkeen asti ja väsymiseen asti, niin minä saan sitä semmoista endorfiiniryöppyä piähän, että muolima alkoi näyttämään valoisammalta. Eli minä sain samalla ilmasta pääterapiaa, kun minä saan sen puita. Suosittelen kaikille, jos et ole ammattimetsureita, että saattaa ihan työn puolesta tehdä kunnolla, niin koittakee kokeilla tämmöistä, että jos on löytyy vaan mestoja, missä tehdä puita, niin tehkee. Se on kesälomalla mökillä vaikka, niin kun puun tekko tiettä siinä ja sen jälkeen saunan lämmitettä, niin
Ne sanoi, että sanoi, että piakopassa kuhissoo mukavasti. Se tuntuu hyvältä. Se on saanut tehty näkyvää ja saanut terapia jo ilmaisiksi. Ja tosiaan, niin minä ymmärrän niitä katsojia ja kommentoijia, joita tämä minun toiminta vituttaa, koska minä olin ihan samanlainen. Minun vitutti nämä OF-naiset, kun ne tosissaan, ne kun vaan sulla jotakin tavaroa itsensä sisään, niin ne sai sitä suunnattomia summia rahaa. Koska siellä on niitä peräkammarin poikia ympäri maailmaa, mitkä siitä maksaa. Niin ei mitään. Tämmönen oli tämä etokonkelon pääterapia avautuminen, niin kuin sitä voisi sanoa. Mutta ei mitään, jatketaan tästä. Nyt on mukavan lupsakka ilma, ei ole kuin 2-3 astetta lämmintä ja eikä saa vettä, niin voisi tehdä lisää puita. Hyvä. Kiitoksia tästä kuuntelemisesta ja nähdään videoiden parissa ja ennen kaikkea kommenttikentästä. Sinne minä vastailen kaikille. Hyvä. Palataan. Morjens.